Tämähän on kans Mercedes-Benz. Ja puskurit. Onko on muuten, on ne Mersun puskurit varmaan. Tulee näret ja täälläkin on kaiken näköisiä. On kaiken näköistä tavaraa sisällä. Jumalauta soittimia. Lähteekö kahva? Kahva on jo. Pistäis toi kännykkä tonne. Sisältä. Mielenkiintoista. Ai että. Hieno tämmönen sininen väri, mutta pistetään ei pistetäkään. Tupakki-ikkuna. Nää oli hauskoja. Matsonissakin on aikoinaan. Täälläkin on muuten pannu on kotonia. Tyylikäs. Siinä on vähän puskureja. Joku vanha autoharrastaja täälläkin on harrastellut joskus jo. Vehkeet ja niin sanotusti projektit ollut vähän jäistä. Mä tiedän, että nää on ollut jäis varmaan parikymmentä vuotta. Mersu on täällä, sen verran paksua peltiä on. Hieno paikka.